Mustonen laukoo, Egre torjuu, mutta ei torju enää! Näin ne lyödään pelin tasoihin! Pelicans! Kaupunkivalot syttyy, verkko heiluu, laitet ryskyy! Pelicans! Pelicans! Lahtinen pääsee puolustajien välistä, Lahtinen yrittää! Ja hoppahan maali! Voimalla! Ja ei herran pieksut, minkä maalin iskee Severi Lahtinen! Siipi rikkomastoja juurelt, vastoin epäily ja odotuksi kasvoi se suureks. Eväinä leukapussit, lahtelainen tahto ja tunne. Nyt kansallislintu lentää korkeammalla, katso ja kuule. Mankinen, Jahorna, Jahorna laukoo ja laukoo kiekon etukulmasta maaliin. Kiehuu, nyt tunnin pyörä pyörii, pelätkää ja ihmetelkää, saa lahen pelä. Kivelä laukoo ja laukoo sellaisen ranteen, että pelikaan siirtyy 3-1 johtoon. Legendat aloitti, sitä korempi jengi jatkaa. Eteenpäin yhtä matkaa. Tuli